Okei, hei vaan taas kaikille, tervetuloa taas kerran edes Gamebubblin pariin, nyt me tapetaan nää kaikki, joita pitää kapetaan. Yes. Yeah! Sen saa, siitä sen saatti, kun te jos saakin rupeatte mun partamiehelle tulemaan päälle. Okei, mitäs täältä? The thirst for power is as ruinous as it is universal. There's a suit reversal here. Yes! Nyt mä voin hengittää vedellä todennäköisesti aina ja ikuisesti. Ja sitä me nyt tykkäämme. Koska nyt mä tiedän ihan varmaksi, että mä pääsen menemään niille saakelin pesipaikoille, että mä en oikeesti mene silleen tyhmästi vaan hukuttautumaan tekemään itsemurhaa sillä lailla. Ja viime partissa mä taisin olla vähän äkäinen, pahoittelen sitä. Se yksi kohta tosissaan niin pahasti veti mun aivot tinkkarinkkaan, ettei mitä järkeä, ettei mitä järkeä. Hei! Kamera! Webkamera! What do you do? Tässä ei pitäisi olla autofokus päällä. Mä kanssa ärsyttää, miten niinku joskus vaan mun niinku asetukset nollautuu, josta ihme syystä niin yhtäkkiä vaan se päättää sillä okei, nyt et enää oo samat asetukset kuin aikaisemmin. Mä nyt sulla pitää olla nää asetuksia, jotka mä päätän itse, koska mä oon itsenäinen webkameranainen. Wow! Wow, älä kiipe. Älä nyt vielä innostu ihan Indianionessa. Okei. Okay. Mikäs ton pointti oli? Todennäköisesti mä pääsen tuolta alhaalta päin tulemaan joskus tässä edetessäni, niin mä sitten noilla napeilla olis järkikin. Joten mennäpäs tonne vesijuttuun ja katsotaan selvitäänkö me tästä kuseesta. Uidaan nimittäin kuseessa kirjaimellisesti. Wow, siinä oli... Ei, fuck! Miten toi tappanut mua? Yleensä ne piikit tappaa kerrasta. Ääkä teeket! Otan sen ihan mielelläni tollasena. Ja me pystytään hengittämään nätvästi loputtomiin veden alla. Yes. I can dig it. Mä niin voin... Whoop. En mene tonne. Niin. Ei! Ei pystytäkään! Vittu! Peli! Perhana! Fuck! Mene! Saakeli! Hyppä! Oh, toi on niin kuumottavaa toi saklin pumputus. Tuntuu ihan kuin oikeesti olisi minä itse hukkumassa, vitja. On niin aistavaa. Wop. Wop. Okei. Okay. Oh no, okei, okay, hyvä. Tästä ei nyt tiedä... Wait. Mä oon ollut täällä aikaisemmin. Vai onko? Minä en tiedä. Okei. Okay. Onko mä ollut täällä aikaisemmin? Ei! Mä oon ollut hyppät! Ei perhana. Koetahan nyt kukko jaksa. Voi vitti. Näin minä vitti kuolen! No mennään alas asti, katsotaan mitä täällä on. Sitten kuollaan, koska tässä on jonkunmoinen autosave-systeemi. Niin tota... Niin me päästään todennäköisesti tohon heti alkuun. Where did that come from? It appears to be part of a spacecraft of unknown design and origin. Fuck. Mä haluan vielä päästä! Yes! Mulla ei ole mitään tarkoitusta selvitä tosta, mutta okei! Ei tarvinnut hukkua. Ei tarvinnut niinku aloittaa. Wow, paljon asioita. It's a large gemstone. Se menee siihen yhteen vai? Mikäs me tota avainta tarvitaan? I have conducted a limited analysis of the gem with the few tools available to me, and it has revealed some interesting properties. Perhaps there is more to their ritual than meets the eye. Okei. Okay. Mutta mä sanon, että tältä pois pääseminen on yhtä helvettiä. Koska kuten näette aikaisemmin... Niin tämä hyppiminen on vähän vaikeeta täällä veden alla. Ei
En mä en tuu pääsemään tältä pois. Koska miten mä muka... Mä en pääse tonne hyppäämään. Tää ei jaksa hypätä tää ukko. Täällä ei oo tuplahyppyä käytössä vei alla. No niin, nyt mä vaan hukun tänne. Fuck! Tää ei vaan niinku, tää ei pysty hyppimään, tää ei vaan osaa. Kattokaa, haa! Tää ei pääse ton yli. Tää ei vaan pääse! Haa! Pääse! Onpa aika tiukasti kyllä kiinnitetty, voi hyvää hittoviin. Ja nyt mä kuolen sen takia. Mä aloitan täältä! Ei, Jesus! Äkkiä happea. Onks mulla ne mukana? On. Okei, nyt menti. Nyt me voi päästä. Tää on niin ahistavaa olla täällä veen alla! Come on, juokse! Mä en edes ymmärrä, miten tää pystyy hengittämään niinku veden alla. Mä oletan, että täällä on joku semmonen... suussa pidettävä semmonen laite, jolla se niinku... Ei vitja, tää hyppyydä ja mä aloitan! This is impossible! Impossible! Mene sinne päälle, perhana! Yes! Yes! Hyppi! Ei perhana! Mene sinne, voi vitja! You son of a bitch! Tää on aivan liian tarkkaa tää hyppimisen kanssa, satanan pasko! Me päästiin se perhana läpi! Oi hyvää hittoa! Ai se toinen ammus kyllä jotain sengissä täällä selvä. Mä en tiedä miksi täällä on niinku muita näitä tyyppejä, jotka haluaa tappaa mut. Niinku mitä niillä on syytä tappaa mut? En tiedä, enkä välitä. Vittja. Okei, onneksi... Ei se lähtenyt. Come on! Käytetään. Amen! Me päästään eteenpäin! Vihdoinkin toivottavasti tässä ei enää tuu ikinä noita vesikohtia, mitä mä oon aivan täynnä! Noin tässä on nyt vesijuttuja! Rakeon takaisin! She's inevitable. All shall know the truth and bow to her will. Whoopty freaking do. Mitä mä just sanoin vesikohdista peliä, jossa tuot näitä noin vesää, niin mä rupean, mulla menee hermot sun kanssa! Pitikö puhuta siihen? Et sä voinut mennä siihen? En tietenkään, koska mä oon... Inescapable! Tää nimi pitäis muuttaa Inescapableista... Waterhell! Koska tää on täynnä tämmösiä vesihelvettejä! God! Vitja, vitja! Mitäs täällä ei mitään hyvää? Mä en haluais olla vialle tälle pelille, mutta kun tuo vesikohta on okei, se myös osa johtuu myös musta, mutta...
Osa johtuu myös siitä ihan oikeesti, mä en osaa. Siis mä myönnän sen. Siis mä en oo mikään paras pelaaja ikinä missä peleissä ollutkaan. Eikä mulla, mulla ei ole minkäänlaisia taitoja esimerkiksi ruveta speedrunnaamaan mitään peliä. Toisin kuin joillekin, jotka ottaa hirveesti aikaa siihen niinku mekaanikkoihin ja tekniikkoihin ja tutustuu niin glitseihin. Niinku mulla ei riittäisi kärsivällisyys eikä mulla riittäisi pelitaidotkaan siihen, mutta... No vesikoha. Even as I comprehend the danger, I feel its call. My resolve is weakening. Her terrible song haunts my nightmares. Wow! Nyt! Nyt tuo oli aika paha liike sulta peli. Hetkinen. Me ollaan täällä takaisin. I've been here before. Onko mulla mitään uutta, mitä me saatiin? Tuo Jemmy, niin. Aivan, joo, sori. Eli meidän pitää viedä toi Jemmy sinne sen huoneeseen, mihin se haluaa sen. Joten viedään se sille todella iloisilla mielillä. Todella iloisilla mielillä. Aivan loistavilla mielillä. Niinku mua. Onko tässä oikein suunta? Tää on varmaan oikea suunta. Vai? Tää menee tänne, okei. Eli periaatteessa meillä on suhteellisen oikea suunta. You bitch. And you bitch. Okei, elikkä sit me mennään tänne. Se oli todennäköisesti täällä suunnassa, jos yhtään mun muisti antaa kuvaa, mutta todennäköisesti se mun muisti on niin hapero ja hölmö, että mä en todennäköisesti muista ihan oikeaa suuntaa, mutta katsotaan. Nope. Mikäs tää vei tänne? Nope. Tää vei tänne? Nope. Maybe. Ja minä olen mun kanssa kuullut tästä pelistä, että tää ei oo silleen pitkä kuulemma. Et mä oletin, että tästä tulee niinku pitkä let's play, mutta tää ei kuulemma oo pitkä. Mutta taas johtuu siitä, että tästä tulee pitkä, on tää mun osaamattomuus pelata tätä. Hetkinen. Hetkinen, siis missä se nyt oli, herra jumala. Tässä tulee nyt tällä hetkellä sama ongelma kuin Metroidissa, Metroid 2 siis, on se, että tässä ei ole karttaa minkään näköistä. Joka todella syö tätä, että sä niin monesti jäät. Mutta tässä entä toisin kuin Metroid 2 on niinku värillisesti nämä koodattu nämä kentät, että näissä on niinku nämä värikoodit, esimerkiksi tää on sininen, aikaisemmin oli punainen, mutta musta se ei ollut kyllä täällä. Tästä tulee taas tällainen jakso, että mä taas niinkun etsimällä etsin yhtä saakelin huonetta. Ja mä voisin prepata itteni paremmin ja kahtoa niinku mun edellisiä jaksoja sille kahta. Että toi, tossa jakso mä menin siitä ohi, josko se olisi siellä. Mutta minä olen vähän... Okei, me tullaan kohta takaisin, kun mä löydän sen saklin oven taas, joten ihan kohta. Taas kerran au. Oh! Totta vitu kai. Oh! Oh! Ah! Oh! Tää peli vetää mut aivan väärille urille tällä hetkellä, mutta lopetetaan tää, koska me löydettiin tuo saakeli juttu. Okei. Kiitoksia, että äsken olitte mukana ja toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, painakaa sitä tykkänappi siellä alhaalla, arvostaa sitä todella, jos teette. Jos jakakaa videota kaverit ottanut se kelle, vai muistakaa myös tilata mun kanava, niin te tiedätte minulta. Tulee uusia videoita ja nähdään taas ensi kerralla, ja se on moi moi!